aamu sisälläin. Se minkä sai muun isältäin. Täällä hallin hiekasta nous. Jalkapallo kenties superbous. Otteluennakkoa KPV-Jippo-peliin tulevana lauantaina. Meillä on haastattelussa pelaaja Kyle Kringa ja valmennuksesta Niklas Vidieskuk. Kyle, tough game for you guys at Rovaniemi. A draw that must feel like a defeat. How's the team's mentality at the moment? You know, I think Sunday we felt it a lot, obviously. But we had a good conversation on Monday. And our goal now is just forward. We have a big set of five games here, and we have to focus on those, and we can't look backwards. Yeah, so the focus is on the upcoming games. The season has been quite a whirlwind again, but you guys have been playing fantastic football lately. What do you think is the reason for this? It's the collective. We get good direction from the coaching staff and the players on the field and the players that come off the bench. We follow it, and it's a group thing, so we believe in it and we go with it, and that's why it's been so effective. Yeah. Many experts have been saying that KPV have been playing the best game of the season in the entire league lately, and most of it has been because the defense is solid at the moment. Do you think this is the reason also? Well, the defense has been good, but we've been as good in the midfield and as good in the attack, so I wouldn't you know, one thing only. It's 11 players plus the staff plus everything. It's the group mentality and how that's why we've been so good. Yeah, so everything has clicked at the end of the season. Yeah, perfect. The relegation series kicks off on Saturday, and Jippo is coming against you guys. You have good memories from Kokkola against Jippo. What do you think about the game that's coming? I don't expect it to be easy at all. It's business, and we have to go there and treat it like that. And any team in this league can win or lose, and we have to bring it on the day. And I think if we do, we'll take care of business. But anything less than 100%, we leave it to chance, and we don't want to do that. Yeah, five games left of the season. What are your thoughts of the season in total? Like you said, it's been a whirlwind. It's been up and down, and you know, you can argue, would you like things to be different? Of course, but now we can't focus on those things. We take one game at a time. It's Jippo on Saturday, and we go from there, and we hope to end on a high note here. Yeah. So, have to ask, who do you think is going to score the first goal against Jippo on Saturday? I don't know. You know, we've had a lot of guys scoring goals and playing well. It could be any of our front four, you know. But let's just, if I have to take someone, I'll give it to Harri. Harri, okay. Yeah. The pressure is on his back of course, right now. Yes. Okay. Thank you, Kyle. No, thank you. No, Nikke. Nikke, joukkue oli tosiaan varmasti sunnuntaina pettynyt ja koko valmennustiimi ja varmasti me fanit myöskin oli hieman surupuseerossa siinä viimeisen 15 minuutin aikana, mutta niin kuin Kyle sanoi, että nyt pitää keskittyä tähän hetkeen. Millä tavalla joukkueen fokus on nyt käännetty sitten tuleviin peleihin? No, niin kuin Kyle sanoi tuossa, niin pidettiin aika pitkä palaveri ja käytiin läpi kaikki asiat, tunteet, mitä oltaisiin voitu tehdä toisiin ja niitä on satoja eri juttuja, mutta sen jälkeen kun lähdettiin pukukopista, niin sovittiin, että jätetään se peli siihen ja sitten ruvetaan keskittymään eteenpäin. Ja nyt ollaan jo niinku pari treeniä tästä pystytty vetämään ja tietysti kohti viikonloppua niin enemmän ja enemmän vaan niinku Jippoa ajatellen niin mennään. Tässä on 5 peliä vielä jäljellä ja mikäli KPV suorittaa samalla tasolla, niin varmasti voidaan olla hyvillä mielin siellä kärkikolmikossa kuitenkin tässä loppusarjassa, vai? No en mä näe mitään syytä muuttaa ajattelutapa, että taas meillä on niin kuin Jippo
lauantaina, ja se on oikeastaan se ainut peli, mikä me mietitään niin kuin tällä hetkellä, että ei me mietitä sen kauemmin niin kuin tulevaisuuteen, vaan me tarvitaan niin kuin kaikki keskittyminen siihen peliin ja tähän viikkoon ja siihen peliin. Mutta totta kai kyllä me niin kuin halutaan olla paras joukkue tässä sarjassa. KPV on tosiaan tällä hetkellä siellä putoamisviivan paremmalla puolella, ja tuosta kun Jippo-peli lähenee, ja niin kuin Kailtikin sanoi tuossa, että hyviä muistoja on Kokkolasta viime vuosina, mutta mitään niitä varmasti ei voi jättää ennakoimatta, että kova peli on tulossa, ja niin kuin kaikki nämä 5 joukkuetta, jotka on takana, niin varmasti haluaa pisteitä sitten, niin minkälaista peliä itse odotat nyt lauantaina? No, joo, eli Jippo on vaikea vastustaja, ja se pitää muistaa, että se on, puolustaa tosi tiivisti, puolustaa yhdessä. Siitäkin huolimatta ne on niin kuin vaarallisia eteenpäin, koska ne lähtee aika suoraviivaisesti. Siellä on suhteellisen nopeita, vahvoja kavereita niin kuin kumminkin niin kuin menossa. Siinä mielessä tämä on niin kuin hankala vastustaja meille. Luultavasti me ei saada sillä prässillä yhtä suurta tuhoa kuin esimerkiksi niin kuin Ropsia vastaan. Me joudutaan niin kuin olla keskittyneitä myöskin siihen niin kuin pitkään palloon, ja se tulee aika monesti niin kuin aika äkkiä. Mutta meidän pitää viedä sitä peliä, meidän pitää heti alusta näyttää, että me ollaan niin kuin se kuskin paikalla niin kuin pelissä. Ja sit niin kuin samanlaista kumminkin niin kuin intoa eteenpäin. Ja hyvää peliä on varmasti odotettavassakin siellä. Ja yksi semmoinen pieni asia, mihin itse kiinnittänyt huomioon, kun KPV:n pelejä katsonut, että ne kaukolaukaukset uupuu. Että kyllä sinne boksin sisälle mennään, niin kuka olisi semmoinen pelaaja, joka nyt iskisi kaukolaukausmaalin meille Jippoa vastaan? No, on siellä tietysti yrityksiä ollut ja ei niin onnistuneita, mutta totta kai luonnollisesti nämä pelaajat, jotka tulee pikkusen niin kuin taempaa, että sittenhän se on niin kuin nämä keskikentän joku näistä pohjapelaajista taikka Andersen tai Kähkönen ja Hajama, niin kyllähän se niistä pitää lähteä, jos se on lähteeksi. Kyllä. Minkälainen tuo joukkueen pelaajatilanne nyt on tulevaan peliin? Muutama pelikielto taitaa olla siellä alla nyt, mutta vahvalla rosterilla varmasti päästään lauantaina Jippoa kaatamaan. Joo, päästään. Ja siinä on Adamon pelikielossa, muita pelikieltoja ei ole. Totta kai siellä on Saarinen ja Rissanen vielä loukkaantuneiden listoilla. Mutta muuten niin kuin kaikki pitäisi olla niin kuin kunnossa. Kiitos Nikke ja Kyle, thank you for the interview and good luck with the game on Jippo on Saturday. Kiitos. Ja lauantain Jippo-peliin, jos et paikalle pääse, näet ruutupalvelun kautta.